Ollikaisen perheessä syödään hyvin ja monipuolisesti. Tarja osaa hyödyntää jääkaappipakastimen mahdollisuuksia. Isoäiti Ren ei ole kaivannut jääkaappia, mutta Li Qian toivoo omaan keittiönsä myös pakastimen. Asiassa on kuitenkin mutta. Juuri jäähdytyslaitteiden CFC-päästöt tuhoavat maapallon otsonikerrosta. Kiina tuottaa vain 2% näistä päästöistä. Länsi-eurooppalaisella elintasolla maa tuottaisi niitä yhtä paljon kuin koko muu maailma yhteensä. Eli monta kertaa ilmakehän kestokykyä enemmän. Yhteisen tulevaisuuden nimissä onkin parempi, että liit eivät saa freoni jääkaappiaan. Tarjalla on uusi ympäristökiltti jääkaappi. Otsonituhojana se on vain 5% vanhasta. Qianin pitäisi saada samanlainen kaappi. Mutta otsonikerros ei kestä ympäristöystävällistäkään jääkaappia, jos jokaisella maapallon perheellä on sellainen. Mutta Qianin tulevaisuus ei välttämättä ole synkkä. Onhan olemassa insinöörejä. Tarja uskoo teknologiaan ja tekniikan edistymiseen. Tuulivoima on energiamuoto, joka ei tuota ilmastoa lämmittävää hiilidioksidia. Tanska on johtava maa tuulienergian tuotannossa. Se saa 2% sähköstään tuulesta. Joka kuudes maan tuulivoimaloista lämmittää tanskalaisten vesipatjoja. Maapallon yhteisen tulevaisuuden takia ovat ollikaiset valmiit muuttamaan kulutustottumuksiaan. Säästämään, keräämään, kompostoimaan, kokoamaan ja jopa luopumaan jostakin. Mutta on asioita, joista ei voi luopua. Liin perheissä on jokaisella oma polkupyörä. Ollikaisen perheessä on 2 autoa. Entä jos Liilläkin olisi auto? Mutta auto ei riitä. Li tarvitsee myös tien.
Mitä enemmän on autoja, sitä enemmän tarvitaan teitä ja päinvastoin. Tiet rakennetaan tasamaalle, pelloille. Teiden risteyskohdat muuttuvat kaupungeiksi ja kaupungit kasaavat ihmisiä etsimään kultaruukkuja. USA:ssa on jokaista asukasta kohden 6 aaria asfalttia. Kiinassa luku merkitsisi runsasta Ranskaa, 60 miljoonaa hehtaaria. Autot söisivät arviolta 40% nykyisestä viljelysmaasta. Kolmas maailma tuottaa 2/3 maailman öljystä, mutta kehitysmaat kuluttavat öljystä vain 1/4. Kiinassa ei ole yksityisiä autoja kuin leikisti. Jos olisi USA:n tapaan, niitä olisi 400 miljoonaa. Toisaalta Lee ei välttämättä toivoisi autoa, jos esikuva Ollikainenkin eläisi ilman. Mutta entä polkeminen talvella? Ei. Ja ei. Autosta luopuminen merkitsisi Pertille elämisen huomattavaa vaikeutumista. Kiinassa poltetaan vuodessa 1 000 000 000 tonnia hiiltä. Maata uhkaa ympäristökatastrofi. Isoäiti Tran tuottaa hiiltä ilmakehään 500 kiloa vuodessa. Se on vain 1/8 siitä, mitä Ollikaiset saavat aikaan. Pertti tuottaa vuodessa yli 4 000 000 hiiltä. Entä jos Liin perheellä olisi yhtä korkea elintaso kuin Ollikaisilla? Entä jos kaikki maapallon asukkaat eläisivät kuin Ollikaiset? Kestäväksi määritellyn kehityksen taso ylittyisi 6-kertaisesti. Mutta tulevaisuus ei välttämättä ole synkkä. Ainahan voi luottaa teknologiaan. Ensimmäinen maailma puhuu kehityksestä. Emme todellisuudessa tarkoita sitä, että Intian slummit ja koko maailma saavuttaisivat elintasomme. Omalle tunnollemme riittäisi, että maailman köyhimmät eläisivät kuin Liin perhe. Se on myös mahdollista, vaikka maapallolla asuisi 10 miljardia ihmistä.
edellyttäen, että Ollikaisia ei olisi olemassa.